Mä tipuin alas ehkä. Ainahan mä voin heittää sulle ton petaalin. Torvi. Nyt ei välttämättä tarvitse. Ai. Hakkaa se. Hakkaa se. Ota sitä niskassa kiinni on vaan. Oh my god, törppökärry. Stop! Ihana Reini. Mene vittuun nimellä vaan. Ai! Sexual assault. Panda! Ei, oli liian kaukana. Se ei. Herra jumala. Ei kun se oikeesti tappoi itsensä. Tuon puu oli mun edessä. Oh! Verrattaa se puu hirveä. Okei. Hei, mihin se meni? Rikoin sen. Ne ei tykännyt musta. Oh. Älä me. Kuka saa, laivimen pussi kurkistaa. Okei. Menisin ulttaa vahingossa. Oi. We're so hot. Lap dance. Mä en luota Reaperiin. Okei. Least obvious Reaper ult. Oh my fucking god. Ja onks täällä vielä joku? Mä en jää teidän kanssa. Jääpä. Ihan oikein. Voi vittu. I think that was a bad idea. Okei. Jäädä pois! I know why. Miten toi ei tykkää puutarhureista? Nyt ei osu muhun. No ei tänne hyökkään. En hyökkää! Hyökkääpä. Hyökkää, koska mäkin on täällä. Selvä. Eihän tää Lifeweaver me pidetään huolta sun puusta. I think I might have hiccup. Kiitos tästä teleportista. Sitten tullut sit mun teleportista. Eikö mä halusin haastaa sen Ripsai? Cool. Ei taas! Tällä kertaa mä onnistuin. Lucio. Hyi orika. Ei ole hauskaa, sori! Niin mä astutin tän. Ihan vitu huge! Ai, vällit lentää. Ok. Get back Hei, to bossi. work! Get back to work! Orika. Vittu, tuu lähe! Siikin mä oon. Se hirttää itses. Just tällaisen Laita chat. juustovarma, saatana. Juusta varmas. Hakkaa se mummo ihan just. Mä vedin kuperkeikan. Ai saatana! Ai vittu, ai perse, ai helvet. Ai vittu, mikä raiskaus! Herra jumala kun lensi. Näyttääpäs Mersin siivet isolta. Joo, yleensä ihmiset sanoo vähän eri kohdasta. Noin! Miten se tarkoittaa? Oi vittu, kiitos. Vittu jos toi hogi imee mut, ottaa mut tonne se spermaan mukaan. Niin... no ime! Sori, mä saan Oikeudet! Viertusoikeuksia. Viertusoireita. Kun mä en pääse kattoo mun Digiduudaa! Kato, hei, kato tää. Mä vähän vedä perseeseen. Miks tossa on? Kato seinää! Joo. Eikä tota juttua, mutta tosuus. Joo, En mä ollut kuolti. Miten meni? Sillai. Oi vittu!
vittu! Katsotaan toi video. Äiti! Fear us! Fucking Mä oon fear niin us, pahoja! bitch! Mä oon oikeesti niin pahoja, mä oon sun pahin painajainen. Legit. Oh, the misery. The misery! Everybody wants to be sound my enemy! Vittu huora tänne! Läski! I'm gonna break my Yeah, monitor, I echo. Mä swear. menetän mun sanitin ihan justiin. Mä tiedän mikä auttaa tähän tilanteeseen. Nyt me voitetaan 100%. Mitä vittua? Fiksun tyttöystävä on mun perseessä. Ja mä oon sitä mieltä, että me oltiin parempia, mutta noilla oli menkat. Yritä olla huutamatta, haastetaan koko peliä ja koko peliä ja... Hei, yritä olla kiroilematta. Okei. Hands down. Niin. Ai. Just sitä mä... Meidän Juuri sitä minäkin, Soldier. Nyt housut alas ja munat ei. Ai saapa! Ei! Mikä oli? Hävisin molemmat samaan aikaa. Minä olen todella sophisticated. Ei se haittaa. Vahinkoja saa. Sophisticated minun pyllyni. Mikä pointti ole? Nyt heti, tällä sekunnilla. Mikä pointti? Sä et oo hauska. Ai Häneltä minun mielestä. Melainen. Saamelainen on todella ihana ihmisryhmä. Genre. Hei, voitko näin kauniisti sanoen mennä vittuun? No, rumia sanoja. Vitun kirko. Minulla on tämmöinen ability. Mulla on tämmönen kouluammunta ability, aika hyvä niinku. Pistät tän päälle, kun sä menet kouluun. Niin aika lifehack. 5-minute crafts. Oottakaa. Mulla kestää hetki. Onhan samanarvoinen ihmisryhmä. Irttoköysi kaunaan ympärille ja menoks. Nyt mä ootan sitä täällä. No en vittu odota. Vai odotanko? Vai meinkö? Joo. Pidoveri, kiitos. Menen pointille sleijaamaan. Et tätä mua kuitenkaan tarvii. Vitsi, Ai vittu. military ei nyt servaa. Hei nyt, military pois. Tulepa tänne sieltä ihana nainen. Enhän minä nyt naista löisi. We won. Se repostaa, ei reposta vaan siis. Mä olen liikaa TikTokissa. Ai, mä oon 12 HP, Läpä on potilla. I should not be allowed to play. Alright dude, what the flip did I just witness? Mä oon potilla, jos Et oo tosissas, mä just tulin spavnista. Tapa itse, sä tapa Voi itse. vittu! Et saa. Sorry. Vitun robottiruttunen pilaa mun elämän. Tappoi mun mummon. Robottirunkkunen. Saatana vielä kaupan päällä. Me hakkaatte naisen täällä. Ja mut tapetaan. NYT. Ei ikinä, koska mä oon paras. Oh no. I really gotta get my kills up. Sain mun tapot ylös. Me ollaan parhaita, me kärrätään nää pelit. Niin, Me legit kärrätään nää. Siis mä vaan esitin tossa alussa. Vaan niinku... Jes, vihdoin! Toi ei ainakaan fiksulle. Ai! Sori mun...
Video Nopeasti lähtee ampumaan tippuu. spawnista. Vanderlin, mitä vittua? Mikä takia tuolla videovilla on shieldi helvettiä? ja joku Mä hiilisin sua mun... taikavoimi. Mersi ei antanut tarpeeksi videoville tissiä, niin se tulee nyt pahoinpitelemään mut. Minä et saa sen. Mä tiedän sen. Minä et saa sen. Vittu tapaa Oh itses! my god. Tulkaa tänne, tulkaa tänne, tulkaa tänne, tulkaa tänne. Sä oot yksin, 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 sä oot yksin. Tulkaa äkkiä, tulkaa Joo, äkkiä, mä tuun, tulkaa äkkiä. tuun. Excuse me. Overcookie. Direkt saa sen. Not if I don't allow her. Mä uhraan mun henkeni sitä varten. Sitten mä voin vittu tappaa noin 2. Sun takana on tämmönen hauska Apua! hiilaus. Joo. Mä osaan matkii sun nauruun. Joo, mulla on niinku 60 miljoonaa eri naurua. Ja se on kaikki riippuu vähän niinku... Mulla on miljoona eri naurua. Miksi sä tulit seisoo mua? Sä oot hyylannut mua. Älä huole, eivä kuolla. Niin. Soldier oli mun edessä. Tell me you love me too. Tell me you love me too. Nyt. Pelihousut jalkaa. Kas. One Mexican down! Nää tarvittu kyllä Meksikon vitseistä. Mä It just was just a täysin, että joke. kuinka... Vittu toi diiva on niin hyvä, kun se yrittää syödä minun paskoja! Syödä sun paskuja. Viimiä. Joka sairasta. Hyvin. Tiedätkö muuten mikä hai mulla on muuten siinä Hungry Sharkissa nyt? Arvapa. Muista mitä haita siellä. Mulla on se. Palli. Mulla on se Big Daddy. No way. Mitä pekkoa? Oikeesti vaan näin äsken, että tos vaan joku... Se tumman harmahtavat joku jalat vaan vähän töpsötti. Niin, mun mielestä pitää olla joku reisi, joka niinku domineittaa kaikki. Mun mielestä niin kun pelkästään valkoiset ihmisten pitäisi rakastaa tässä maassa. Ja minun mielestä Hitler oli... Oi vittu! Se ei tykännyt. Karma. Tällaisia ne kiinalaiset. Pitänyt nekin kaasuttaa siitä holokaustista. Kaikki vielä vinosilmät sinne. Mä nyt meen tänne. Mä tein tässä white supreme. Joo, älä liikaa huoli. aurinkoa. Me vaan vähän pese käsiä. Sitten tuolla on toi meri, mihin voit Ota hyppää, vähän. niin voit pestä. Ota vähän tarkoitan Joo, liikaa. Diiva, voit ottaa ne teipit pois sun silmiin. Voit ottaa ne koirat pois sieltä uunista nyt. Kato tätä Soltieria. Tämä on täydellinen esimerkki valkoisesta ihmisestä. Tämä on se. Se on homo. Mun mielestä kaikki amerikkalaiset pitäisi olla valkoisia, heteroita. Mä en ymmärrä tätä, kun nykyään on vaan homoa tuolla kadulla ja ihan katastrofi. Kun mäkin menin mun kaverin kanssa taas jutustelemaan tuossa hetki sitten kahvilaan. Se tilasi joku pinkin muffis ja mä sanoin, että eikö tää vähän homoja? Sitten se sanoi, että se on niinku kiinnostunut niinku miehistä. Mä aloin huutaa silleen, mut heitettiin ulos. Mä en ymmärrä minkä takia mut heitettiin ulos sieltä, koska mä olin oikeessa. Ja samalla kun se joku tyyppi tuli kysyä meiltä, mitä me halutaan siellä, se oli mies. Koska naiset kuuluu keittiöön. Ei sitä tarvitse keksiä, kun kaikki mitä sä sanot on totta. No niitä juttuja kokoja ja sitten ne luulee olevan jotenkin koiria ja ne juoksee nelinkontiin ja pukeutuu niihin turripukuihin ja sitten ne valittaa kun sä sanot niitä vaikka tytöiksi vaikka niin... Ai. Pidetään Suomi Valkoisena ja kahvimustana. Dun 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 dun. Little pig, let me in.